2 ensimmäistä leiriä 2008-2009 toteutettiin kokonaisuudessaan suomalaisten nuorten kanssa. Samalla suunniteltiin leirien kehittämistä suomalais-venäläisiksi elokuvaleireiksi. Syksyllä 2008 Jyväskylässä järjestetyssä suomalais-venäläisessä kulttuurifoorumissa saimme yhteyden Pietarin valtiolliseen elokuva- ja televisioyliopistoon, joka oli jatkon kannalta merkitykseltään suuri askel leirien kehittämistoiminnassa. 3. elokuvaleiri pidettiin lokakuussa 2009 ja siihen osallistui jo myös venäläisiä nuoria, jotka tulivat Petroskoin kansallisen teatterin nuorten studioteatterista. Lokakuun lopulla Venäjällä järjestetyn suomalais-venäläisen kulttuurifoorumin yhteydessä Hyvärillä nuorisokeskus ja Pietarin valtiollinen elokuva- ja televisioyliopisto allekirjoittivat yhteistyösopimuspöytäkirjan. Vuonna 2010 elokuvaleirejä on järjestetty 2 kappaletta, ensimmäinen huhtikuussa ja jälkimmäinen syyskuussa. Näillä 2 leirillä on ollut 6-8 osallistujaa Pietarin valtiollisesta elokuva- ja televisioyliopistosta ja lisäksi jälkimmäisellä leirillä oli 2 osallistujaa Petroskoista. Näiden leirien kokonaisosallistujien määrä on ollut 22-24 osallistujaa per leiri. Leiritoiminta on perustunut kaikkien toteutuneiden leirien osalta lyhytelokuvan tekemiseen leirin aikana siten, että materiaali on leikattu lyhytelokuvaksi leirin jälkeen. Viimeisen leirin aikana kuvattiin 2 eri lyhytelokuvaa. Toinen venäläisnuorten ohjauksessa ja toinen suomalaisnuorten ohjauksessa, samaan käsikirjoitukseen perustuen. Nämä filmit valmistuvat loppuvuoden 2010 aikana. Elokuvajuhlat starttaa 9.9. ja ovet avautuvat koko kansalle 10.9. Juhlat ovat koko kansan tapahtuma, joka tarjoaa kulttuuria ja viihdettä laadusta tinkimättä. Luvassa on mielenkiintoinen viikonloppu kauniissa Pohjois-Karjalassa, Pielisen rannalla Nurmeksessa. Mahtavaa, että te olette täällä. Leiritoiminnan myötä Nurmekseen on kehittynyt uusi merkittävä elokuvafestivaali, Nurmeksen elokuvajuhlat. Juhlia vietettiin ensimmäistä kertaa 10-12.9.2010. Ja jossa oli esillä niin suomalaista kuin venäläistäkin elokuvaa. Tätä voidaan pitää suurelta osin tämän kehittyneen leiritoiminnan ansiona. Terve kaikille! Moi! Jatketaan tätä iltaa ja hyvät ystävät, hyvät naiset. Aivan varmasti tulee teidän Nurmekseenne aivan varmasti myös uudelleen. Sampai! No niin, olen Stefan Wallin, kulttuuri- ja urheiluministeri ja Nurmeksen elokuvajuhlien suojelija. Elokuvafestivaaleilla ja juhlilla on suuri merkitys, koska niiden kautta suuri yleisö pääsee tutustumaan alan uutuuksiin, alan hahmoihin, henkilöihin, ajatuksiin ja samalla myöskin tulee vaihdettua sekä elokuvia, kulttuuria, ajatuksia vaikkapa naapurimaiden kanssa. Ja tulemme aina olemaan Venäjän naapurimaa ja päinvastoin, joten on erittäin tärkeää, että me ymmärrämme toistemme ajatukset, kulttuurit, viestit, myöskin elokuvien ja kulttuurituotantojen kautta. Omalta osaltani toivotaan kaikki elokuvataiteesta kiinnostuneet tervetulleeksi ilmeisesti Pohjois-Karjalan kauneimpaan kaupunkiin, eli Nurmekseen.